Olen keulakoriste. Siisti sellainen. No niin, oottakaa. Miten mä muokkaan sellasen kuin sä? Antti! Sano. Antti! Auta tänne. Antti! Miten mä muokkaan tästä sellasen? Kiitti. Tule sitten kyytiin. Joo. Heippa! Just. No ei. Pystytkö sä ohjaa sitä? Pystyn. Hii! Miten mä pystyn seivaa tänä? Hei, missä tääl... tän... tota... komito? Nee. No otta. Ottakaa vähän se. Hop! Mä tiputin se tonne. Heippa. Minkä auto sulla on? Sano, Batti vai Ai? Sultaan. Antti, uusi auto. Sultaan. Sultaan, mistä sen saa? Onks se urheiluauto vai mikä? Hei, avaa se. Mä tuun G-llä kyytiin. Ottakaa mua, mä haluun tulla G-llä kyytiin myös. Antti! No joo! Mut tapettiin. Sut tapettiin. Ehe, mä pääsin tää kyytiin. Hei, pysähy! Hei, mä keksisin. Seuraava, ketä tulee kyytiin, niin saa nähdä tosiaan näin jutu. Antti, pysähdy. Eiku varpa mul silleen, murhu. Miten te löysitte sen sul... Ai! Juni! No se tippu sun päälle. Sä ammuit mut! Mut se tippu silti sun päälle. Ei ollu kivaa! Oikeesti, älä ammu mua! Okei, okay, anteeks. Pitääkö mun sanot. Nyt tulla sitten sinne pelleille? Oota, mä tuun! No niin, mä asun ky... Oota, jun! Terve! Oottakaa! Jaha! Oottakaa, hei! Oota! Okay. Miten avataan parasute? Shit. Great, No niin, kytii. Oota! Älä ajaa päältä! Joo! Oikeesti! Ampukaa toi! Oota! Oota! Niin kuka piti ampua? Ampuu mua! Au. Oottakaa! Tyhmät! Oottakaa! Oikeesti ei oo hauskaa! Pysähy! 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 Noni, hei, oota. No, Hetkinen, pitäis painaa ampumaan. Tää on puitteella. Yeah. Miten se tää on vähän nopeampaa menevä auto, mitä nää tavalliset menee. Miten sä sait tällaista autosta tällasen? Hei, mä pystyn kuuntelemaan suomipoppia. NRJ:tä, joo. Et kai. Näin! Miten mä pystyn iskelmä Novaa? Tässä ulos ajoissa kuoli. Kuskina ollut. Miksi ei tässä kuulu yhtä mitään? Sori. Oottakaa, älkää lähtekö vielä, älkää lähtekö vielä! Voitte sitten oottaa. Joo. Me tullaan. Älä aja päältä, mulla on pikku tippa HP:ta. Mä hyppään siihen, oota. Tyhmä! Mä oon ampunut sota hallaa. Sit ammuit, se pistoli oli mua päin ja sä ammuit. Mutku, mä en painanut ampumanappia. No niin, aukes se oli vihankin. Yleksiä. No niin. Sori, pomppu. Vähän tässä on hyvä musiikki tässä yleksissä. Mä heitän radio off. Jät. Mä näytän teille mahtavaa hei paika sit. Joo, mä lopetan tähän ajan tästä kuvaamisen. Mun pitää mennä. Alatko milloin kuvaa siis? Siis mä oon alkanut aikaa sitten kuvaamaan. Boosti päälle! Nyt rot! Boosti! Päälle! Nyt! Boosti päälle! Mitä taas? Tää on paljon hauskempaa. Boosti päälle ennen kuin toi kopteri tulee tappaa. Mitä hemmettiin sä teet siellä, Antti? Koko auto hei, heiluu. Hei, mun auto! Käykö? Mitä? Tulkaa kohta mun autoa. Mä duunaan tästä yhden hienoa jutun. Hei!
Oikeesti miten sä muuten duunaat tän hienoks? Silleen et sä et halua sitä tietää. Aja, hyvä. Aja! Mitä vähän liukuu? No niin. Joo. Ja sit mennään. Joo. Oho, plagi. Voi hemmetti, mitä hemmetti. Ottakaa mua! Ei, teleportta. Ota, mä ajan sinne. Hei, oottakaa mä tullu. Ei tarvit tulla, me tullaan jo alas. Voi jumala. Sitten mä päästäis. Tosta pojaa. Oi, tässä on heittoistuin. Oho. Ulos. Tässä oli heittoistuita autossa. Ai ei se räjähtää. Miks sä nyt ulos lähit? No mä luulin, että se räjähtää. No ei räjähdä, jos mä oon täällä. Ei oottakaa mun PV! Hei! Mun PV! No voi nyt. Oho, mä painan väärän nappiin. Oottakaa mun PV! Oottakaa. Hetki, oottakaa! Älä sitä sen veteen. Oottakaa. Ei se pysähtynytkään. Sit kun sä meinaat mennä veteen, niin painaa X mieluita sit. Miksei tää tyyppi vois mennä nyt pintakin tos? Minne te menitte? Tiiä varppaa. Joo. Älä yhtään yritä, hei. Ai, älä. Sit mä saan hakaa kenet vaan. Et oikeesti. Noita. Ei. Elää. Ai, lopeta! No niin, lopeta jo. No niin, tulkaa kyytiin. What the? Wee! Mitä? Ota mä luun kokeen. Ota mä luun kokeen. Oota Joni. Ai. Hedari. Joni, mitä ihmettä sä teet? Mä tiedän. Ei apua. Otetaan fagiot. Joo. Hei, mitä mun fagio on äänestys? Oikeesti lopeta. Oota, mä tuun sinne. Älä ammu oikeesti. Yh. Katsoppa mua. No ootas. Täytyy saada vähän parempi. Tää on ihan huono nyt tällä hetkellä. Noniin. Fatty. Wii. What's up? Oho. Sä ammuit mua. No niin. Kattokaas mua nyt, ettei tapaa mua. Ei. No, musta tällä yhdelle, kun se ampuu muut. Hei, älkää tappako mua. Älä tapaa mua. Kato, ammu. Se kuolee. Se kuolee. Oh. Mä sen massit. Ai, älä syödä. Mä huomaan, se on pottuu. Joo, mun koira tuli. No, yes. On tämmönen läski. Maikaku. Oota! Kiemä. Avaa ovi! Avaa ovi! No. Oi. Joni, missä sä oot? Kotona. Ei. Radio Rock. Oho. Hei, tuu tänne mun luo. Tuu mun luokse, mulla on hieno mopo. Okei, mutta tapahtuu. Aja mun, eiku, spavna mun luokse. Tähän on vielä kukaan. Joni, spavna mun luokse. Hei! Okei. Oota joku peli mun auto, eiku mopon. Great. Ootahan, fagio. Ei! Noinkä moi. Oho, nyt lakaa. Mua ammutaan. Oikeesti! Voiks mennä jonnekin vaippiin, jossa ei ole tyyppejä?